Hei, olen Eija Paatero ja luen sinulle kirjoittamani sadun nimeltä Pilvisatu. Pieni harmaa pilvi kiusasi usein äitiään kysymyksillään. Se oli utelias ja tiedonhaluinen, äitinsä mielestä aivan liikaakin. Miksi me ei olla niin valkoisia kuin poutapilvet, se kysyi. Tai miksi isä murahtelee niin kovasti? Miksi sinä heität sadepisarat niin lujasti maahan, että kaikki kasvit tallaantuvat? Miksi ihmiset vetäytyvät kattojen alle, kun he näkevät meidät? Miksi he eivät uneksi meistä, niin kuin poutapilvistä? Isä näyttää voimansa jyrisemällä, minä hakkaamalla pisaroilla maata. Etkö ymmärrä, miten hienoa on se, kun ihmiset pelkäävät meitä? Poutapilvet ovat turhamaisia ja kevytmielisiä. Olisit ylpeä ollessasi jykevän ukkosen ja rankkasateen lapsi. Ehkä sinustakin tulee ukkonen. Mutta pilvi oli huomannut, miten kasvit äidin töiden jälkeen vaivoin jaksoivat nousta ylös. Jotkut eivät siihen enää kyenneet. Ja isä oli salamoillaan sytyttänyt monia aivan turhia tulipaloja. Ei, sellaista ei pilvi halunnut. Se oli jo tarpeeksi vanha kulkeakseen yksin. Mutta sillä oli ongelmana se, ettei se tiennyt, mitä se oikein olisi elämältään halunnut. Joku sen kavereista oli kehottanut sitä vaeltamaan tuulten mukana, ja niinpä se kerran päätti noudattaa neuvoa. Pohjoistuuli sattui silloin olemaan seutuvilla. Se oli kiireellä kääntymässä takaisin pohjoiseen, ja pilven pyytäessä kyytiin se otti sen äkäisenä siivelleen. Ja niin sitä mentiin, ja lujaa mentiinkin, vähän liiankin lujaa pilven mielestä. Mitä lähemmäksi pohjoista tultiin, sitä kylmempi oli, ja sitä enemmän pohjoistuuli sai voimaa. Se levitti valkean kitansa ja puhkui kylmiä liekkejä, jotka huuruttivat pilven reunat. Pilvi värisi. Kaikki oli kovin valkoista. Se halusi takaisin etelään. Ei täällä ollut sille tehtävää. Mutta pohjoistuulen mukana se ainakaan pian pääsisi pois, sillä pohjoistuuli oli kotiinsa päästyään nostattanut hirmumyrskyn, jäätänyt kaiken entistä kovemmaksi, leikitellyt sitten pilven kanssa, puhallellen sitä sinne sun tänne. Nyt se huilasi ja nukkui. Pois pilvi halusi. Vihdoin se huomasi etelätuulen heikon kajastuksen. Se oli jo kääntymässä, mutta pilvi kiirehti ja huusi, ota minut mukaasi. Ja niin mentiin etelää kohti. Etelätuuli oli kovin voipunut matkattua niin kauas pohjoiseen, siksi matka sujui melko hitaasti. Pilvi saattoi nyt rauhassa katsella maisemia ja ripautella silloin tällöin muutamia pisaroita. Pilven oli jo ihan mukava ja lämmin olla, mutta aina vaan etelämmäksi mentiin. Tuli kuuma ja aivan läkähdyttävä olo. Kaikki vesi oli jo valunut pilvestä. Se katsoi maata, mutta näki vain ruskeaa hiekkaa. Täällä on lämmintä, etkö sinä sitä kaivannutkin, etelätuuli sanoi. Jätti pilven keskelle autiomalta ja puhalsi taas lämpöä pohjoista kohti. Pilvi oli neuvoton ja hädissään. Ilman tuulen apua se oli hidas liikkumaan. Eikä se oikein tiennyt, mihin suuntaan olisi pitänyt mennä. Sillä oli kuuma, sillä oli jano, eikä näkyvissä ollut muita pilviä. Kauan sen ei onneksi tarvinnut odottaa, kun tuuli idästä saapui ja kiidätti sen merelle. Merestä se imi kosteutta itseensä ja oli aluksi tyytyväinen, mutta huomattuaan, kuinka meri vähät välitti pilven sille luovuttamista pisaroista, se alkoi kaivata maata. Vaan kaikkialla näkyi pelkkää sinistä merta. Pilvi ajelehti sitten merivirtojen yläpuolella pitkiä matkoja. Sitten tuli länsituuli, pysähtyi pilven kohdalle ja kysyi, haluaisiko tämä lähteä mukaan. Eikä pilvi tuntenut suurtakaan haikeutta jättäessään mereen. Jännittyneenä pilvi kulki länsituulen mukana ja pitkälle kulkikin. Se piti tiukasti kiinni pisaroistaan, sillä se ei halunnut luovuttaa niitä mille maalle tahansa. Lopulta länsituuli halusi huilata. Silloin pilvi tarkasteli allaan olevaa maata
ja huomasi sen niin kuivaksi ja vettä kaipaavaksi, että päätti luopua pisaroistaan. Harvat pilvet tänne asti viitsivät pisaroitaan kantaa, kun niistä nopeamminkin pääsivät. Pilvi tiputti pisarat tarpeeksi hitaasti, etteivät ne olisi satuttaneet maata, joka imi ne sitten kiihkeästi itseensä. Pilvi iloitsi nähdessään maan virkistyvän ja kasvien hartaasti juovan vettä. Ihmisetkin loivat siihen kiitollisia katseita. Se päätti tästä lähtien aina tuoda vettä mereltä kuivahkoille alueille, sillä siellä sitä todella tarvittiin. Kova oli pitää pisaroista pitkään kiinni, mutta hyvältä tuntui, kun siinä onnistui. Pilvi matkusteli merelle ja takaisin. Tapasi joskus vanhempia ja kertoi puuhistaan. Nämä sanoivat hänelle, että oli hyvä, jos Pilvi oli löytänyt sen työn, joka oli juuri häntä varten. Kerran Pilvi tutustui eräseen ihailemistaan poutopilvistä. Täällä oli kultaiset reunat ja veikeä hymy. Naimisiin he lopulta menivät ja tekivät yhdessä pilvipienokaisia. Eräs niistä oli aivan hahtuvainen, tuskin koossa pysyi, mutta yhdestäkään ei tullut ukkospilveä.